28-27. Sarja on sellainen, että sieltä ei rastimerkintöjä löydy. Ja viides heittokierros on ollut Kerolle muutaman kerran se kierros, jolloin on rävähtänyt ennätys. Kerolla on 91-53. Miten lähtee nyt sitten Keihä? Se lähtee sieltä vinaasti ja lähtee pitkälle ja korkealle. Ja tulee pitkälle, tulee hirmuisen pitkälle. Ja nyt se tulee se 90 kaari sieltä. Todella hienosti lähtee Keihäs liittämään ja se liittää päälle 90 metrin. Ja tällä tavalla Pitkämäki heittää sitten sen 90, mitä täällä Kuortanen yleisö odottaakin. Kyllä Tero Pitkämäki on vakuuttavassa kunnossa. Ja viidennellä kierroksella Keihäs kaartaa. Se kaartaa sellaisiin lukemiin, että siellä saa mittamies taas olla tarkkana. Siinä tulee Teron tietysti kauden paras tulos. Ja tulee saman tien sellainen tulos, joka on 91-11. Tero Pitkämäki on maailmantilaston kakkonen. 91-59 on Torkkelsenin maailmantilaston ykkösheitto, mutta nyt Tero Pitkämäki, Nurmon urheilijat, 91-11. Vakuuttavaa, jykevää sarjaa, niin kuin ruutu kertoo. Ja siinä kruununa 91-11. Varmasti monenlaista on nyt mielessä. Koski vähän hyvät otteet totta kai ja Ruuskasen 80 ilahduttavat Tero Pitkämäeltä. Varmasti me kaikki odottelemme parempaa, mitä tänään toistaiseksi on nähty. Tässä kolmannen kierroksen heitto hieman sinne vauhtiradan vasempaan suuntaan tälläkin kertaa, mutta nyt tulee jättiveto! Nyt tulee jättiveto! Mistä ihmeestä se lähti? Pitkämään kädestä 90 ja nyt on syytä tuuletella. Varmasti kaikki viimeisetkin murheet karisevat tällä repäisyllä. Olipa hurja, se karkasi taivaan tuuliin, mutta lentää pitkälle. Siitä se lähtee aivan sinne vasemmalle ja niukasti, ehkä Vaaksan verran tossu pysyy viivan oikealla puolella. Tummia pilviä hipoen Pitkämäki täräyttää huikean kaaren 91-23. Se on vain 6 senttiä Greerin kauden parhaasta. Olipa hurja veto, 30 senttiä miehen ennätyksestä. Se tuli kuin tilauksesta, valtava Keihäskaari Pitkämäeltä. James Carter viides. Tero Pitkämäki toinen heitto, eli tämä Makarovin hurja heitto tämän alla. Ja nyt Pitkämäki vastaa ja vastaa sellaisella kaarella, jota ei ole Monakossa nähty ikinä. Päälle 90 metriä, eli 91-33, 3.90 tällä kaudella. Ja Tero Pitkämäki on... oloissa korkealle ja se lentää kauas, se lentää pitkään.